mielenkiintoisinta just tässä hommassa on se, kun pääsee näkemään niin paljon erilaisia metsiä, ja sitten nyt kun ollaan katsomassa vanhoja metsiä, niin sitten tulee paljon kaikenlaisia hienoja eläinkohtaamisia ja vähän kaikkea jännempää vastaan, niin se on kiva. Mä näin yhtenä päivänä ekaa kertaa elämässäni kärpän, ja siinä sitten hetken aikaa tuijoteltiin toisiamme, ja sitten se livahti kiven koloon. Joo, tässä ainakin tähän mennessä oppinut kesän aikana, että pitää aina ottaa se sadettakin mukaan, kun yhtenä päivänä, kun ei ollut luvattu sadetta, niin sitten tulikin yllättävä raeukkoskuuro ja sitten joutui siellä männyn juurella suojautumaan. Mulla on tällä hetkellä varmaan pisimmillään tullut 7 kilometriä, mutta mä luulen, että tulee aika paljon enemmänkin kesän aikana. Ja tosiaan sitten, kun siellä vaaran kivikkoisilla rinteillä kävelee ylös alas, niin se käy kyllä ihan jo reenistä.